siellä jotain? On sinä tuolla paska? Mumipeikko ja mumipsetä esiintyy. Eräänä päivänä eläintarhasta karkasi vampyyri. Se karkasi hirviutuksia Transilvaaniasta. Mitä vittu? Ei ole, ei hullua, ei ainuttakaan kuvaa vamppu. Ei ole. Katsoitko kunnolla? Ei ole. Ei siinä ole eläimiä! Vaikka kirjan nimi ei ole. Maailman eläimet. Sitten vampyyri ei ehkä olekaan eläin. Onko se kassi? Ei ole. Pyyri ei kyllä ole kassi. Jospa se onkin vaikka kissa. Ei ole. Mitä? Oho, oletko tullut juoksuja? Se katastrofi, Forza. Olette varmasti kuulleet eläintarhasta, joka on karannut vampyyristä. Ei ole. Ovet ja ikkunat tiiviisti kiinni. This is Ovi. No entäs naama? Sidotaan sekin. Kumarru vähän. Minua ei pelota. Vitun pelle. Mitä vittua? Lol. Ei voi mummio kansio toivoa, että pairi on vielä paikka. Panin erehdyksessä rouva Viljonka. Käsidä. Täällä se on toissa se on alle Kurku siis. Siellä jotain. Kissan paska. Pappa. Tyhjä. Eihän. Miljonkka! Poliisimestari. Ai oikein juhla.